Joo, tässä taas. Toi palvelu OnlyFans on, no, kai tietyllä tavalla kuulsa, hyvässä, pahassa ja rumassa. Ja tiettyjä mielikuvia siihen on tullut. Mutta nyt onkin yksi tutkimus ainakin, tiedän häntä kuinka paikkasoppitava se on, mutta suuri osa OnlyFansin, niin kuin, no, maksajista eivät ole yksinäisiä ja sinkkumiehiä, vaan naimisissa olevia. Ainakin yksi tutkimus väittää niin. Eli tässä onkin vähän mielenkiintoinen tilanne. Eli ne, jotka maksaa OnlyFansia naisille sinänsä, tai huorille, niin kuin jotkut sanoo, ja onhan se nyt mielenkiintoinen tilanne, että ne olisi ollut naimisissa olevia miehiä. Eli ne etsii jotain yhteyttä näiltä palveluntarjoajia, jota ne ei saa kumppaniltaan. Eli eikö tämä ole aika surullista tietyllä tavalla? Tässä on juttua siitä, että se ei ole pelkkää OnlyFansissa se, että hakee sen, no, perus se huoralta saatavaa palvelua, vaan siinä jonkinlaista yhteyttä ja jotain keskustelukumppania tai jotain jonkinlaista kumppanuutta. Ehkä se on sellainen tavalla tietynlainen, no, tilanne. OnlyFans, naiset, huorat, saa rahaa ja niille maksetaan siitä, ettei ne lisäänny. Eli jos OnlyFansin palvelussa on ollut tai palveluntarjoaja, niin useimmat miehet, no, itse asiassa suurin osa, ne ei halua mitään tekemistä sen naisen kanssa. Sitähän on monta tarinaa, mitä on löydetty, että joku nainen sanoo, hei, mä oon ollut OnlyFansissa, niin se ei huomaakaan, että se ei saa enää kumppania mistään. Kukaan ei halua seurustella tai mennä naimisiin sen kanssa. Kyllähän niitä joitain on, mutta no, ne ei yleensä kunnioita sitä. Ja tässä on tutkimuksessa havaittu, että huorat tai näitä seksipalveluja tarjoavat naiset, ne ei kunnioita asiakkaita, mutta ne kunnioittaa parittajia enemmän. Eli tämähän on mielenkiintoista vai mitä? Mutta tämä on kai inhimillisyyttä ja ihmisyyttä sinänsä. Mutta tämä tarina siitä, että ne ei ole yksinäisiä, niin, no, incel-miehiä, jotka ottaa OnlyFansista. Ne on naimisissa olevia. Eli tässä on jotain tekeillä jotain enemmänkin, mitä voi nähdä. Eli, no, ihmisillä on puoliso, mutta ei nähtävästi kumppania, joka kanssa olla. Tietenkin voihan tässä tutkimuksessa olla, se on pienempi. Eikä tässä ne molemmat, ehkä tämä ne etsii jotain, no, joidenkin mukaan, että molemmat aviopuoliset ehkä osallistuu tähän seksileikkiin tai muihin jo kolmantena pyöränä tällä tavalla, että ottaa se OnlyFansin mukaan vaan siihen piristykseksi. Ehkä tämä on osatekijä. Mutta onko se näin merkittävä? Eli tämä on tilanne. Eli meillä on ihmisiä, jotka on naimisissa, miehiä ja miksei naisiakin, jotka ei saa kumppaniltaan mitä ne haluaa, joten ne menee sitten tähän OnlyFans-palveluun sinänsä. Joo, ja tähän sitten laitetaan rahaa ja resursseja ja kiintymystä ja muita. Saa nähdä kauan se kestää, tekoäly on tulossa ja muita, että sekin rupeaa kilpailemaan tästä sinänsä. Ja sitten ihmetellään, minkä takia sivilisaatio menee sotkuun, kun lapsia ei synny, ei synny kumppania ja kaikkea muuta. No, katsotaan, minkälainen romahdus tästäkin tulee. En mä tiedä, onko tämä tutkimus surullinen vai, no, piristävä, että hei, ne ei ole ne yksinäiset sinkkumiehet, jotka tätä tekee, tai sinkkunaiset sinänsä, vaan naimisissa olevia. Kumpi on pahempi asia? No, jokainen voi miettiä sitä. Tässä kaikki. Jatko.